pikku pakkasta näin sunnuntaipäivänä ja vähän on kuuraa maassa, mutta lunta ei ole satanut vielä. Eikä tätä tarvitse kyllä vielä sataakaan. Ostin tuohon autoon talvirenkaat joku aika sitten ja kävin ne sitten hakemassa ja täällä kotonastalon laittamaan paikalle, niin siinäpä se matkailu tässä olikin niin rengas semmonen, niin mihin pitää tulla niin tasainen mutteri, missä on aluslevy. Ja nuo renkaat, mitkä ostin, niin niissä on kartio. Että ne on niin uudempi koppasen vaanteet sillä kartiolla. Ei mitään muuta kuin etsimään sitten seuraavia renkaita. Helsingistä löytyi sitten siistit vähän etut renkaat ja niissä oli oikeanlaiset vanteet. Ja mietin, että miten minne saan tänne kohtuuhintaan, ettehän ne matkahuollossa varmasti tuleekaan, kun on sen verran painavia. Ja sitten muistin, että yksi kaveri oli tilannut tuon pikkusen halkomakoneen. Ja se oli tullut semmoisen kaverin joka kuljetuksen kautta kuin Pakuman. Muistaakseni taitaa toimia Siilijärveltä käsiin. Ja panin sinne kyselyn, että milloin, että onko heillä käyntiä siellä suunnassa. Ja sanoin, että samana päivänä on. Se oli viime perjantaina. Että iltapäivällä on auto sillä seudulla, että jos saan siihen mennessä kaupat sovittua, niin se tulisi jääkyytissä. Ja soittelin sinne myyjälle ja minä että saan, että se ei luultavasti kerkeä näkyä se sinun tilillä se rahaa. Niin se sanoi, että ei mitään muuta kuin sovi kaupat, että kyllä hän uskoo, että rahat tulee. Ja soittelin Pakumanille, niin se sanoi, että joo, että renkaat haetaan kyytti silloin perjantaina. Ja nyt pyhänä sitten soitteli tuossa 11 pintaan, että he on tulossa tänne meille päin, että ovat tunnin päästä täällä. Ja panenpa Pakumanista sitten pikkusen videon pätkän, jos saapi kuvata. Ja katsotaanpa, että kohta se pitäisi tulla sieltä. Siitä näki ainakin, kun jos katsot se minun reaktori sukeltaa järveen, niin siinä näkee, että ei ole käsikirjoituksesta kysymys, koska ainoat reippaat liikkeet, mitä olen omilla videoilla saanut aikaiseksi. Eikä ollut yhtään huvittunut ilme, kun niin sammuttamaan kameraa ja hakemaan JC-pätä. Minä puhutin kanssa Valametin perkele viime talvena. Mutta ei onneksi kuona kuin noita syvälle. Niin mulla oli tarkoitus kuvata vain sitä hienoa laiturin nostoa. Niin, jo pelkästään. Niin, mutta se ei mennyt ihan ei, silleen. Eikä sitä katsoisi kukaan katsonut sitä pelkkää laiturin nostoa. Jahas, katsotaanpa minkä hyrrät sieltä on tullut. Katsotaanpa. Joo. Olisiko ne tämmöiset? Tämmöiset hyrräthän ne voisi joo, olla. Tässähän on tämä nyt tämä tasainen levy. Siinä on nyt se tasainen levy, mitä ei kaipailisi. Niin. Ja asuntoautokäyttöön niin pintaa aivan reilusti. Otapa tämän lappaa tämän päälle. Niin. Kyllä sitä kun vanhenee, niin joutuu kaikkia tämmöisiä apulaitteita laittamaan. Ei kyllä nytten huomaa niin kuin monessa hommassa jo, että kyllä sitä joutuu konetta käyttämään. Niin se näkyy olevan. Siellä on parin vielä. Jahas. Neljä kappaletta on. Se sattui kyllä sopivasti sulle tuotu reisu, että kun ne sai näin nopeasti. Joo, toisinaan sattuu, niin sattuu niin sanotusti suuntakuorma sopivasti. Selvä, niin kiitokseni. Ne on varmasti säilytyslappuja. Kyllä mä oon rengashotellissa ollut.
Niin varmaan muuten on. Selvä, niin lähti. Pinto on kyllä hyvin. Nastatti on kaikki tällä. Lähdetäänpä katsomaan, mitä tuonne minun löytönurkkaan on kertynyt. Lähettä. Sammutaan tuon kameran. Kyllä. Sinne lähti pakumani. On kyllä niin hyvä palvelu, että kyllä kannattaa käyttää, että renkaat tuli kotiin asti, eikä tarvinnut lähteä mistä hakemaan, että huomenna ruveta paikalle. Pakumani lähti huristelemaan seuraavien asiakkaiden tyköjä. Ja teillä lähtee tässä päiväkahville ja kohentelemaan leivinuunia, että saapi kohta pellikkiin. Teipä tässä nyt tällä kertaa mitään tämän suurempia.